Oli miten oli, mutta näin on. Tämä on jälleen tarinoita havumetsien maasta. Tämän päivän Suomesta, tämän päivän suomalaisille. Mitä käy, kun alla on kolmosen kautta nelosen puhaltimella oleva auto? Riittääkö silloin 37 000 euron sakkola? No, kyllä siinä, siinä, toimittaja ihan oikeassa, että kolmosen, kautta nelosen puhaltimella, puhaltimella OHC kahden litran pikkusen ruuattua, että kun sitä painaa, niin... <tos> <tos> se lähtee ja, ja tuota, ei mitään toivokaan korkuudella pari rekkaa siihen eteen ja, ja tuota, mä ajattelin, että nyt, nyt niin lappu ja, ja tuota, nuorisokielellä niin esinahka pakenee ja nännit painuu niskaan ja, ja siihen se jäi, jäi tosia, tosiaan, Skoda tuli siinä takana, se jäi siihen kun paskat juntilan tuvaa seinää, että, että, siitä kun lähettiin, mä katsoin ensimmäistä rekkaa koska kun se ihmettelee, kun tullaan pikkusen latiikaisessa ja hei tuota, mä ajattelin, että mitkä, mitkä rekka miehen pastilit siellä pyörii, niin mä heti myntonit siitä sivuikkunasta tota poikapastilia ja, ja siitä, siitä lataasin, niin pääsin molemmista, molemmista rekoista ohi ja tuota, Siinä, siinä, Skoda tuli pikkuhiljaa siihen ihan, ihan imuun ja disko päälle ja siitä pitstopi semmoinen pieni pysähys levikkeelle ja Siinä tosiaan, tosia hyvässä hengessä poliisien kanssa juteltiin, katsottiin, Mä avasin, avasin että ahtoletkut ja kaikki oli, oli ja paukut oli kunnossa ja tuota, todettiin, että ihan turvallinen, turvallinen oli ohitus. että, että tuota, kaverit sanoivat, että pien muistutus, muistutus, että he on menossa tuohon, tuohon tuota, Donitsille, siihen, siihen itse asiassa APC, kanavuore APClle. Ja tuota, siinä sitten ruvettiin tuloja vähän, vähän tuota ynnäilemään, niin se, se tuota, mietittiin siinä porukalla, että miten, miten, ihmeessä sitä voikin olla ihmisillä niin erilaiset tulot, kun kaverit sanoo, että mitä montako donitsia niiden, niiden palkalla pystyy, pystyy syömään, niin sitten ei siinä mitään. Kaveri kirjoitti 37 000 ja, ja tuota, laskettiin montako rekkaa autolista Se on, on, on tuota, donitsia. Ja, ja kaverit mennä ihan, ihan hyvä, ettei poloville tippua, mutta ihan, ihan hyvä hyvässä hengessä. Ja sitten kyselin vielä siinä niin sillä lailla neuvoa, että nykyään kuo eurorekkoja ja pitkiä, että jos saataisiin niin oikein, oikein, täyspakkaus, että paljonko niiden sakkojen pitäisi nousta, kun tulotkin on pikkusen muuttunut, niin saakeli sitä, sitä saatiin vielä viilattua reilu kymppi, kymppi, ylöspäin, niin tuota, reilu 40 000, niin Kyllä siinä, siinä ihan hyvässä hengessä ja se, siitä, siitä tuota, hyvät muistot jäi, tuli ihan, ihan ihan nuoruusmuistot mieleen Mitsu aikana, niin kuin muistatte asfalttitestien jälkeen, kun samalla lailla kuin se, se nainen sillä Italiassa. Se oli, se oli pikkuinen, pikkuinen hinta tuommoisesta nuoruusmuistosta, reilu 40 000. Ha -ha -ha -ha.